Siihen ei tarvitse erikseen mitään motivaatiota, koska se on pakollinen osa yrityksen toimintaa, se kirjanpitomateriaalien toimittaminen. Ja ihan samalla tavalla itse asiassa on myynti ja markkinointikin. Ja jos niitä ei sitten viitsi tehdä, niin ratkaisu on se, että menee töihin jollekin semmoiselle, joka sen homman hoitaa. Olen Miika Soronen, autan yrittäjiä saamaan lisää tarjouspyyntöjä myyntiä paremmalla markkinoinnilla. Ja lisäksi teen sitten sähköpostimarkkinointia asiakasyrityksilleni. Ja näiden kokemusten myötä toivottavasti pystyn auttamaan myös sinua videoiden välityksellä. Joo. Ensimmäinen kysymys. Lauri kysyy, että mistä saada motivaatiota markkinointiin? Ja johtuuko se motivaation puute siitä, että on hankala laittaa itsensä muiden arvosteltavaksi? Jos olet yrittäjä, niin sulla ei pitäisi olla erikseen sen kummempaa motivaatiokynnystä tehdä myyntiä ja markkinointia, koska se on vähän sama, jos mä kysyisin itse, että mistä mä saisin motivaatiota lähettää kirjanpitomateriaalit kirjanpitäjälle. Siihen ei tarvitse erikseen mitään motivaatiota, koska se on pakollinen osa yrityksen toimintaa, se kirjanpitomateriaalien toimittaminen. Ja ihan samalla tavalla itse asiassa on myynti ja markkinointikin. Ja jos niitä ei sitten viitsi tehdä, niin ratkaisu on se, että menee töihin jollekin semmoiselle, joka sen homman hoitaa. Ja tekee sitä suorittavaa työtä. Ja se ei itse asiassa ole ollenkaan hullumpi vaihtoehto sekään, jos tuntuu, että se yrittäminen ei kiinnosta tai se ei suju sillä lailla kuin sen pitäisi. Että se ei tarjoa niitä etuja, mitä sitä riskiä vastaan pitäisi saada. Ihan samalla tavalla, kun minua ei koskaan henkilökohtaisesti kiinnostanut mennä tekemään luukkumyyntiä, eli mennä ovelta ovelle tarjoamaan palveluita, niin mä etin siihen muun ratkaisun, joka oli se, että asiakkaat ottaa meihin yhteyttä. Ja se taas tarkoitti käytännössä sitä, että piti kehittyä hyväksi siinä markkinoinnissa. Eija kysyy, että voiko netistä saada ilmaiseksi asiakkaita ilman, että tekee maksullista mainontaa. No erotellaan nämä kysymykset kahteen eri kysymykseen. Eli voiko netistä saada ilmaiseksi asiakkaita? No ei koskaan voi saada ilmaiseksi asiakkaita, vaan aina se vaatii joko aikaa tai sitten rahaa. Ja aikahan on rahaa, niin kuin kaikki tietää. Eli käytännössä tilanne on siis se, että ei voi saada ilmaiseksi, mutta voi ehdottomasti saada ilman maksullista mainontaa silloin kun pistät sen niin kuin oman persoonan vaikka peliin sosiaalisessa mediassa tai mikä ikinä se tapa on tehdä sitä. Esimerkiksi tämä videohan mullakin tähtää viime kädessä sitten siihen, että ihmiset tykkää katsoa sitä sen myötä, jos ostaa multa maksullisia palveluita tai tuotteita. Tämä ei todellakaan tule ilmaiseksi, vaikka mä en tähän rahaa käytäkään, koska tähän menee semmoista aikaa, minkä mä muussa tapauksessa voisin käyttää sähköpostiviestien kirjoittamiseen, mitä taas tuo mulle rahaa. Kari kysyy, että kohderyhmän valinta, että kenelle kannattaa lähettää sähköpostiviestejä. No, tämä nyt on ehkä tavallaan kysymyksenä vähän niin kuin, että minkälainen talo kannattaa rakentaa. No se riippuu tietysti siitä tarpeesta, että mitä sä itse haluat sillä sähköpostimarkkinoinnilla. Mutta jos mä nyt vastaan tähän viisastelematta, niin mun vastaus on se, että semmoisen, joka ei ole markkinointiammattilainen kuten minä, niin kannattaa aloittaa siitä, että myy niille aikaisemmin ostaneille asiakkaille uudestaan sähköpostilla. Koska sulla on jo suhde niiden kanssa, sulla on niiden sähköpostiosoite, niin se ei tarvitse mitään muuta kuin sähköpostiohjelmiston siihen, että sä pääset lähettämään niille sen viestin. Ja esimerkiksi Prevo-nimisellä sähköpostiohjelmistolla sä voit lähettää 300 viestiä päivässä ilmaiseksi. Ja sä pääset testaamaan tätä osoitteesta miikasoronen.fi/Prevo. Sitten sen jälkeen, kun niille omille asiakkaille on myynyt ja vähän päässyt niin kuin hajulle siitä hommasta, että miten tämä sähköpostimarkkinointi toimii, niin sitten voi lähteä kehittämään sitä mallia, että no mistä mä saisin lisää uusia nimiä tänne sähköpostilistalle. Toinen kysymys on, että onko varsinaisesti merkitystä sillä, että onko asian sisältö sähköpostissa vai onko se sähköposti vai lyhyt tiiseri johonkin vaikka linkkinä sitten blogikirjoitukseen. Riippuu tietysti tämäkin vähän tilanteesta, mutta kyllä nyt lähtökohtaisesti mä ajattelen itse niin, että kun se ihminen, joka sitä sähköpostia on vastaanottamassa, niin se lukee sitä missä vaan bussissa, autossa, vessanpöntöllä, ruokapöydässä, niin tavallaan se, että se on siinä heti tarjolla siinä sähköpostissa se asia. Kiitos kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit, niin paina sitä peukkua. Ja sitten, jos haluat lisää näitä videoita, niin tilaa kanava, vai miten nyt opettajat sanoo. Halutessasi vielä
kommentoi kommenttikenttään, niin että mitä tykkäsit, niin mä käyn lukemassa sen sieltä ja vastaan sitten siihen ja saadaan kenties muutama muukin uusi tilaaja tälle mun YouTube-kanavalle.